No niin, vauhti vau. Me ollaan täällä jossain Kuulabrassa ja huomattiin hieno juttu. Katsotaan sinne. Joo, täältä on lähetetty avunpyyntösignaali, koska tämän kuuaseman miehistön jäsenet ovat salaperäisesti kadonneet ja tilalle on tullut örkkejä. Ja me taidamme tietää, mikä niitä miehistön jäseniä muuttaa örkeiksi. Niin, hienoa. Mennäänkö tuhoamaan se? Mennään, mut jos se ainakin testaamaan. Hyvästi, Pupu. Hyvästi. Joo! Oh god! Oh fucking god! Mä kuolin jo! Oikee! No niin, me olemme kuolleet, tai minä olen kuollut tuolla 2 kertaa alun, se on kuollut siellä kerran. Ja sit mä olin tuossa matkalla hukas niin kauan, niin Pupu tuli. Mä ehdin tulla uudestaan tänne ja kuolla kerran, niin jos mennään sinne uudestaan. Nyt meillä on vessapaperit toisessa kädessä valmiina, ja me saadaan rämpättyä niitä, kun me osutaan siihen hiton laaseriin. Joo. Me ollaan nyt hajotettu sitä kuinka paljon yhden kerran. Yhden kerran, eikö se tarvi 4 kertaa? Ei siinä 4 laaseria. Mulla on täältä yksi, mikä pitää toihin me vielä niinku vääntää. Vääntää. Moro. Nyt tulee laaserit! Jee! Yeah. No ei hyvä. Uudestaan nää vivut. Oi hitto, mitä tää tarkoittaa? Ah! Mitä ne pitäis väistää? Kuolin! Ei niitä oikeesti oo tarkoitettu, että ne väistää. Sun pitäis vetää vaan vessapaperia niin helvetisti joka välis. Mun puolelta puuttuu ylämäinen vipu. Mä sain sen alemman väännettyä. Karjaa! Karjaa. Se räjähti! Se on vapautu tyyppi! Jei! You destroyed the monster! En ehtinyt lukea. Ja täällä on iso porakone, missä on questin läpäisemismerkki. Ja. Eli sun pitää tulla tänne. Mä oon koko ajan tulos. Ja se poraa isoa läjää tätä materiaalia, mitä me piti hankkii. Selvä. Jee. Ja tota quest complete. Saada. Me saatiin ne kristallit. Jee. Ja päästään pois. Teleporttamalla ylös. Täältä saa tässä kohtaa saa teleportata. Yes. Mä haluan kaivaa tää. Pystytäänkö sitä kaivaa? Ei. Alalo. Hei, pora, älä sammu. Sammuinpa. Moi moi. Moi moi. Lähden korjaamaan alukseni. Samoin. No niin, saakeli. Sail korjaa. Sail korjaa. Ah, täällä on repeat Ertius mining niin facility. Joo. Repair ships FTL rive. Issue command. Pupu hakkaa. Minä korjaan sen. Pupu korjaa sen. Free spirit. Yeah. It's working. I can finally visit other star systems. Fuel. To fuel an FTL system you need liquid Ertius. Mitä sai ostettua sieltä? Sieltä. Ihme paikasta. Liquid Ertius Fuel. 500. Mä ostan niitä 2, että mä saan niinku 40. Kuinka kohden paljon se kestää? Kato, mä sain questillä päästyä. I can load it to the ship and the ship's fuel kauge. Then use the navigator to take me to another nearby star systems. Me uimme bensaa meressä. Tää on niin hienoa. Mä aluksi luultiin, että bensa on harvinaista. Me ostettiin sitä 500 pikselillä 20. Ja nyt imetän niin täältä, että mulla on nyt tällä hetkellä jotain 600. Ja me uidaan täällä. Uidaan tässä bensassa silleen, tää on maailman paskin juttu. Tai silleen niin. Miksei me myydä tätä niille 25 pikselillä? Me otais miljonäärejä. Niin. Kyllä meidän täytyy käydä kaupasta vielä ostamassa sitä lisää. Noin se loppui. Ei mahdu arkkuun, kai täydet sitä hiiltä.